Hyvää päivää, arvon yleisö, ja tervetuloa jälleen Ringside Studion pariin. Tässä onkin edessä nyt todellinen syksyn jättipotti noin niin kuin suomalaisen nyrkkeilyn kannalta, mutta kysytään alkuun Pekalta, että mitäs kuuluu, miten menee syksy? Ei mitään. Syksy, lehdet kellertyy puissa ja alkaa putoilemaan, mutta toivon mukaan putoaa nyrkkeilijöitäkin sit säännölliseen tahtiin. Amerikkalaisnyrkkeilijöitä. Toivotaan. Joo, siellä on tosiaan nyt isot rytinät eessä, mutta otetaanpa tässä vähän sen nyt muita juttuja alkuun, mitä tuossa nyrkkeilykentällä on tapahtunut tässä alkusyksyn mittaan. Nimittäin Eeri Stadli päätti erittäin kunniakkaan ja menestyksekkään nyrkkeilyuransa, kaksinkertainen ammattilaisten Euroopan mestari. Se on aikamoinen saavutus, johon hyvin hyvin harva suomalainen nyrkkeilijä on yltänyt. Mitäs valmentaja, manageri tuumaa nyt tästä asiasta? No tietysti, niin itse ainakin henkilökohtaisesti olisi toivonut Ediksen vielä ottelevan, mutta toisaalta sitten nyt nämä viime vuosien kaikki vastoinkäymiset, niiden mukana tuomat tämmöiset motivaatio- ja intohimon putoaminen siihen lajiin. Että kyllähän nuo koronavuodet tuossa niin vei vähän niin kuin mahdollisuuksia järjestää mitään yksi epäonnistunut loukkaantuminen, kun piti otella Euroopan mestaruudesta. Ja, niin kyllä siinä niin kuin pitää muistaa, että urheilija tekee kuitenkin, se ei ole vain se yksi tapahtuma, vaan hän valmistautuu siihen 4 kuukautta, 3 kuukautta. Ja se on niin kuin kämppi ja sitten semmoisen tekee ja sitten jää niin kuin tavallaan tyhjin käsin siitä. Että silleen ymmärrettävä, ja sitten taas se, että se haluaa niinku jatkaa ja tehdä, niin nyrkkeily on kyllä niin kova laji, että sitä on niinku pakko tehtävä, niin tehdä niinku täysin sielu ja henkisin voimin, että pärjää, että sitä ei voi, niinku, ei voi lähteä silleen kevytkenkäisesti kokeilemaan. Tai, että se on niinku vähän semmoinen joko tai tilanne, ja sitten eli se on kuitenkin vuosia ollut ihan maailman huipulla ja Euroopan huipulla ja maailman huipun siinä kärjessä, kärkikahinnoissa mukana, niin se tietää kyllä, mitä siihen niin kuin vaaditaan. Että kyse ei ole nyt siitä, että oletetaan jotain, vaan että ne on niin kuin, se on valtavaa sitoutumista ja muuta. Ja sitten tietysti niin kuin pitää muistaa, että vaikka me ollaan nyrkkeilyfaneja ja pidetään lajista ja eletään se ja hengitetään sitä, niin onhan tässä maailmassa sitten kuitenkin muitakin niin kuin nyrkkeilyä isompia asioita. Joo, tietysti jo. Perhe on kasvanut ja näin edespäin. Joo, niin. Et ne on niin kuin luonnollista jatkumoa tässä. Ja toivotaan, että nyt nähdään vielä sitten niin kuin Edis vielä mukana nyrkkeilykuvioissa, ja mulla on vähän pikkulinnut kertonut, että se olisikin vielä. Ja mikä sen hienompaa, että se kaikki se kokemus ja osaaminen, niin jos se pystyy sit niin kuin edelleen valjastamaan. Ja vähän niin kuin Asikaisen Amini on tehnyt, että silleen ihan kiva, ettei niin kuin katoa lajista, että pysyy niin kuin lajin parissa niin kuin tulevaisuudessakin. Et se on tärkeää, ja niin mun mielestä tämmöiset niin kuin entiset mestarit, niin kyllä niiden niin kuin tarina on aina niin kuin uskottavampi sitten kuin sellaisten henkilöiden, jotka ei ole. Sitten se on toinen kysymys tietysti, että miten tämmöisestä entisestä huipusta niin kuin valjastuu sitten semmoinen niinku menestysvalmentaja, joka pystyy tuomaan menestysreseptejä sitten eri urheilijoille, mutta että ihan hyvät pohjat ainakin miehillä on. En epäile, että mä nyt rupean itteenikään ihan haukkuun, kyllä mullakin joku rooli siinä on. Sitä ei kyllä kieltä kukaan varmasti. No. Sehän siinä ehkä pikkasen keljuttaa tässä kuviossa, että tosiaan oli kauhean huono sekä, kun oli tämä se italialainen, tämä Keglia oli siinä yhdessä välissä vastassa. Ja kyllä mä aika paljon olisin voinut lyödä vetoa vaikka Eriksen puolesta, että se olisi sen kolmannenkin Euroopan mestaruuden siinä hoitanut. Että tämä vastustaja oli kyllä aika nemmoinen, niin kuin, sanotaanko, että sopiva. No sanotaan näin, että joo, sopiva kyllä, mutta sitten taas niin kuin pitää muistaa, että siinä on just tämä, että
Et niin kuin epäonneen matkassa, että et ensiksi murtu peukalo sitä ekaa yritystä varten, sitten lähdettiin Helsinkiin tekemään iltaa ja sitten tuli tämä piru omikroni siihen ja se pudotti niin kuin pohjan kaikesta pois sitten, että se lipun myynti sakkasi ja sitten riskinä siellä paljon melkein kaikki noi vippipöydät myytynä, niin riskinä se, että kun omikron kiristyy ja tapaukset nousee, mennään taas ravintolarajoituksille, niin yhtäkkiä meillä ei olekaan sitä vippialuetta. Että siellä tuli plus matkustuksessa niin kuin jotain lippurahojakin meni sen myötä, että joutuuko ottaa sitten tänne karanteeniin niin kuin aikaisemmin. Että ihan niin kuin mielettömiä juttuja. Mä uskon, että monet niin kuin urheilut ja urheilijat ja urheilujärjestöt ja tapahtuma isojen arvokisojen järjestäjät ja muut, niin on painenut ihan samanlaisten juttujen kanssa. Että kyllä se niin kuin mieletöntä aikaa oli ja sitten harmi, että toi sotakin nyt tossa tuolla Euroopassa. No, sekin vielä kaiken hyvän lisäksi. Että kyllä tämä on niinku ollut kovat 3 vuotta. Joo, ei ole 2020-luvulla niinku tullut kyllä hirveästi aika pitkäksi, että koko ajan on riittänyt tapahtunut. Mutta ei muuten kuin Erikselle kyllä kaikkea hyvää jatkoa. Että oli kyllä komea ura ja hienoja otteita kehässä nähty. Niin toivottavasti tosiaan nyrkkeilypiireissä pysyy mestari edelleen. Se olisi hienoa nähdä. Ja sitten kuules, voitaisiin pureutua nyt tähän tulevaan nyrkkeilyherkkupalaan, mitä koko Suomen nyrkkeilyväki ja koko Suomen urheiluväki varmaan oikeastaan odottaa. Kun nyt Robert Helenius kohtaa Deontay Wilderin 15. lokakuuta. Sitten on kyllä vaikea tämmöistä niin kuin nähdä, että mikä voisi olla nyt niin kuin kuumempi matsi tähän hätään. Että se on Robbe nyt isojen asioiden äärellä. Se on joo. Tuo on kyllä todella merkittävä ja varmaan näitä isoimpia suomalaisotteluita ever. Et tuolla Yhdysvalloissa otellaan nyt tämmöistä WBC-liiton ensimmäistä haastajaa vastaan. Ja ennakkoasetelmathan ei ole mitkään kaikista helpommat niin kuin otteluun lähdettäessä, että kuka siellä niin kuin on ennakkosuosikki. Mutta tietysti niin kun puhutaan nyrkkeilystä, niin se vanha sanotaan, että kaikkea voi sattua. Joo, tämähän on tosiaan, niin kuin voi laittaa samalle janalle just se Gunnar Berglund ja Olli Mää ja mitä on tämmöisiä niin kuin otteluita, mitkä on niin kuin ollut semmoisia jonkinlaisia merkkipaaluja koko suomalaisen nyrkkeilyhistorian pitkällä janalla, niin tämä on yksi semmoinen aika korkea. No se on totta, että ja kyllähän se on niin kuin hienoa, että tuolla New Yorkissa on nähty nyt niin kuin viime vuosina nämä kolme suomalaista otteleva ja nyt on niin kuin iso paikka. Mulla on joku hirveä semmoinen tunne, että nyt voidaan tehdä ihan kunnon, ei nyt käytä perussuomalaisten sanontaa, mutta on niin kuin big bomb, joo. Iso pommi on tulossa. Että joo, ja sehän tässä tosiaan nyt on hienoa, että tämä ihan on kyllä tässä niin kuin mahdollisuus, aineksia on niin kuin vaikka mihin. Mut jos lähdetään vähän perkaa tätä matsia tälleen nyt niin kuin urheilufanin näkökulmasta tälleen analysoimaan ennakkoon, niin eikö tässä nyt ole vähän niin kuin 2 reittiä, miten tämä homma voi mennä? Mielenkiintoista nähdä, kumpaan Robbe sitten lähtee. Että A, hän lähtee sitä, justiinsa tekee saman kuin Fury, lähtee haastamaan, lähtee painostamaan eteenpäin, pakottaa Wilderin takajalalle. Se on todistettu, että hän ei ole oikein hyvä siinä, jos pitäisi puolustaa ja nyrkkeilläkin vielä samaan aikaan. Tai sitten toinen vaihtoehto, että hän pysyy niin kuin omalla mukavuusalueellaan ja antaa sen Wilderin hyökätä, niin kuin Wilder mielellään hyökkää ja ottaa sitä sopivaa saumaa lyödä sieltä se kauhea takimainen vastaaja, joka sitten kolattaisi vastustaja unille, kun vastustaja aikaisemminkin lyöty unille, että kyllä sen niin kuin leuka ei ihan kaikkea mahdollista kestä. Mitä sulle, että kumpaan nyt Robbe oikein lähtee? Mä tiedän, että sä uskon silleen, että se ei muuta tapoja. Mä haluaisin ehkä niin kuin nähdä Robertin enemmän semmoisena niin kuin aggressorina vähän. Ei nyt suoraan semmoinen niin kuin täyshyökkäävä tyyli, että koko ajan mennään.
eteenpäin ja otetaan tilaa pois, mutta jossain vaiheessa, jos siellä niinku mennään tämmöiseen, lähestytään niinku ottelu, sanotaanko puolen välin krouja, jos ei siitä ennen ole sattunut mitään dramaattista, niin sitten ehkä kannattaa niinku olla siellä plakkarissa semmoinen. Niinku. Mut ne ottelu ensimmäiset pari kolme erää on aina niinku semmoisia tosi kriittisiä, että siellä ei niinku ehkä tuommoisessa 12 erä ottelussa kannata ehkä niinku lähteä mitään ratkaisuja hakemaan. Ja siellä vähän niin kuin katsotaan sitä modea ja tilannetta, että ongelmalliseksi tuon asian niin kuin Robertin kannalta tekee se, että se Wilder on tosiaan niin kuin aika aktiivinen ja aggressiivinen ja se ottelee kuitenkin niin kuin raskassarjalaiseksi mun mielestä aika kovalla intensiteetillä. Noissa otteluissa Furyn kanssahan tapahtui paljon. Kyllä joo, ne on ollut niin kuin poikkeuksellisia niin kuin tapahtumiltaan ne ottelut ja se, että mun mielestä niin kuin Robertin ottelurytmi on niin kuin vähän verkkasempi kuin Wilderin ja sitten Wilderi, jos se saa menestystä, niin sitten sillä on semmoinen niin kuin aika kova niin kuin aggressio siellä. Eli tähän sun pitsiin, mitä sä heitit, niin mä veikkaisin, että me ei nähdä Robertin menevää alus, vaan että sitten se tapahtuu ehkä ottelun edetessä. Ja sitä kautta niin tämmöisessä puolustavassa tyylissä, jos Wilder on liian niin kuin innokas tulemaan, niin kuin hän yleensä on. Ja kun hän hyökkää, hän on aika avoin. Ja siellä on, niin kuin tulee ihan varmasti niin tarkalle vastaiskunyrkkeilijälle niin kuin paikkoja. Ja kyllähän Robert osaa. Mun mielestä taitaa olla niin kuin aika harvalukuisia raskassarjalaisia, jotka osaa niin kuin lyödä liikkuessa taaksepäin. Että siinä voi olla yksi semmoinen niin kuin joku takimmaisen käden suora ja vasen koukku liikkeestä taaksepäin, joka voisi olla semmoinen ratkaiseva. Toisaalta se pitää ekaksi osata ottaa se Wilderin semmoinen laajakaarinen oikea koukku sieltä, joka tulee varmaan yllättävän pitkälle. Et nyt mun mielestä niin kuin se suojauksen pitää ja vasemman käden pitää pysyä ylhäällä. Sillä se niin kuin yksinkertaisuudessaan niin kuin Robertin pitää varoa sen takakättä siellä paljon. Mutta he on otellut aikaisemmin ja varmaan siellä on se tuntuma siinä, että miten otteluun kannattaa lähteä, mutta mä en missään nimessä laskisi niin kuin Helenius tuosta ottelusta niin kuin näillä lähtöasetilmillä niin kuin ulos. Ja sitten aina pitää muistaa semmoinen asia, että nyt vaikka toinen on kuinka ennakkosuosikki ja muuta, niin siellä on niin kuin psyykkeen puolella tehdään aika isoja asioita. Et nyt niinku, jos ennakkosuosikki on niinku tälleen teknisesti ja taktisesti tai voimiltaan niinku olisi Wilder, mutta sitten tässä niinku henkisellä, psyykkisellä puolella, niin mun mielestä niinku Robertilla on etuasema siinä, että hän tulee kuitenkin kahdesta hyvästä voitosta ja toisella on niinku toisinpäin, että kaksi tai joku voi ajatella, että kolmekin. Mutta sitten nämä kaksi viimeistä tullut aika silleen niinku murheellisella tavalla ja niinku hyvin taisteluittujen kamppailujen kautta. Mutta se, että niinku, sitten jos Robertti saa niinku hyvin iskuja sisään ja pääsee vähän niinku satuttamaan Wilderia, niin tuleeko siellä sitten jotain semmoista niinku Wilderin psyykkeen puolella sellaista, niinku, että tämä rupeaa muistuttamaan siltä kuin edellisessä ja miten se vaikuttaa. Ja onko hän niinku sama psyykkeeltään enää? Hän voi esittää kaikkea niinku tuolla, mutta sitten se otteluillan ja ottelussa tapahtuvat asiat, niin ne voi kääntyä niinku päälailleen. Ja sen takia mä toivoisinkin, että Helenius pääsisi niinku vähän heti ihan aika alkuun niinku satuttaa ja antaa niinku tavallaan semmoisen lausunnon, että hei, että ei ole niinku tänne ei tulla ihan noin vaan kävellä eteenpäin, että antaa niinku sen oman niinku
antaa sen myrskyvaroituksen siihen. Hmm. Että se on tärkeää päästä osumaan heti alussa. Hmm. Olenkohan noin oikein vienyt tosiaan nämä Fury-matsit oikein Wilderilta, kun ne on ollut tosiaan kovia matseja, niissä on tullut, siis hän on osoittanut niissä otteluissa, että hän on taistelija, että vaikka on näyttänyt pahalta, niin se on pystynyt sieltä syvissä vesissä käymään vielä nousemaan ja olemaan vaarallinen vielä silloinkin, kun se on satutettu. Että niin kuin Furynkin pitänyt olla kyllä aika tarkkana loppuun asti. Tai tämä toinen matsi, kun se nyt oli, jos Fury jyräsi ihan vaan sen ylitteen, se oli ehkä semmoinen niin kuin oma lukunsa. Mutta tämä kolmas matsi oli loppujen lopuksi yllättävänkin. Niin kuin se Wilderilla oli kovia, tosi hyviä hetkiä siinä. No oli joo, se oli aika tasainen kappale siinä. Mutta hän on saanut nyt niinku aika rumasti selkää sen kaksi kertaa, siis oikein pahasti turpaa ihan suoraan sanottuna. Niin kuinka paljon noi raskaussarjassa, varsinkin kun ne sitten iskut on tuommoisia niinku vasaroja lyös, niin paljonkohan se oikein nyt sitten? Niin, erottaa? Siis kukaanhan ei tiedä, niinku, että ne on ollut niinku ultimaattisen kovia otteluita, että niistä ei niinku ihan palauduta hetkessä, se on ihan takuu varma asia. Hmm. Ja kyllähän hän kamppaili siellä niinku, ja nousi ylös lattiasta monta kertaa, että et ei, kyllähän se niinku kertoo sen iskun merkityksestä, jos siellä konttaillaan, niin jossain on sattunut. Ja ne on niinku isoja hommia, että ei tommosia sotia niinku joka matsissa käydä. Mä kyllä veikkaan, että ei toi ole niin niinku kirkoskuulutettu homma lainkaan. Hmm. Varsinkin sen niinku Wilderin vahvuus ja se, että se on tulee samana miehenä kuin hän oli ennen Fury-trilogiaa. Hmm. Ja ehkä siinä on niinku jopa kuvastaa semmoinen, että nyt niinku kun katsoo ottelun niinku kick-off press conferencein, niin siellä niinku siellä on semmoinen monelminpuolinen kunnioitus, että ylittääks Wilder vähän lähtökohtaisesti niinku softata sitä, että se ei haluaisi lähteä ehkä otteluun semmoisena niinku miten mä voisin sanoa, semmoisena niin kuin uhmakkaana ja yli itsevarmana vähän niin kuin petaa jo semmoista, ehkä sillä sitä semmoista jonkinasteista epävarmuutta ja vetoaa siihen, että ollaan ystävyksiä ja varmaan ovatkin, mutta sitten matsi on matsi ja kyllähän se sieltä sitten tulee, mutta jotain tämmöistä niin kuin ennakkoasetelman, niin kuin, asetelmasta se kertoo kyllä, mutta nämä on ihan täysin niin kuin spekulatiivisia ja me voidaan niin kuin haipata matsia aina etukäteen kuin paljon vaan, mutta sit kun se ollaan siellä pukusuojassa ja se hetki lähestyy, että mennään, niin sitten katsotaan. Mm. Ja toivottavasti Helenius on siellä, niin kuin, siellä omassa kuplassaan itse varma ja tietää mitä lähtee tekemään ja on päättäväinen siinä mitä tekee ja uskoo itteensä, niin siellä on iso asia tulos, jos näin on. Joo, ja edellisessä ottelussahan oli just nimenomaan sitä, että siinäkin monet epäili etukäteen, että miten mahtaa käydä tällä kertaa, mutta sehän oli ihan murskaava esitys, että siinä kyllä... Joo, no sen esityksen piikki niin kuin voi laittaa paljon sitä, että hän sai olla sparraa, tehdä hyvän kämpin niin kuin Wilderin kämpillä siellä ja varmaan sai hyviä raskassarjalaisia siellä niin kuin sparrata, että nyt tietysti niin kuin mitä on kuullut, että siellä on menty nyt kuitenkin niin kuin jo viikko sitten mestoille ja siellä on sparrailtu ja treenailtu niin kuin oikeassa niin kuin ajassa ja ettei ole tätä aikaeroa on totuttu ja varmaan ihan laadukkaita sparrejakin saanut vedettyä vielä niin kuin viimeiset siellä. Ja niin se mitä on kuullut, niin kuin, että miten kämppi on mennyt niin kuin ihan Ahvenanmaat lähtien, niin on kuulemma niin kuin se usko ja se fiilis ja se millä tehdään niin kuin juttuja, niin on ollut korkealla. Mm. Ja se on hienoa, että hän on löytänyt nyt semmoisen niin kuin oman tuulen sieltä niin sanotusti. Ja siitä on paljon varmaan kiittämistä sitä Johan Lindströmiä, että siellä on niin kuin saatu mies niin kuin muista houkutuksista vähän ehkä niin kuin askeettisempaa ympäristöä. Onhan niin kuin nyt Ahvenanmaa ihan eri paikka kuin Helsinki tai Berliini tai muuta. Että siellä pystyy niin kuin ehkä sit fokusoimaan enemmän siihen oleelliseen. Ja kyllähän se niin kuin ulkoisesta hapituksestakin näkee, että siellä ollaan niin kuin hyvällä asenteella. No mitä sä haluat, miten Wilderille erissä on sitten... Niin kuin
katsottu tämä Helenius, että miten tämä ongelma nimeltä Robert Helenius oikein selvitetään. Että siellä on nyt tosiaan pahat tappiot alla. On ajateltu, että nyt Wilder tuodaan takaisin niinku suoraan raskaan sarjan niinku eturiviin ja sijoitetaan tämmöinen Helenius niinku ponnahduslaudaksi. Niin mitenkä se, ja tämä on vielä tuttu kaveri niinku sparreista, tätä on niinku tämän kanssa oltu kehässä aikaisemminkin. Mitä sä luulet, että ne lähtee niinku tätä hommaa sitten? Niin. No joo, siinä onkin hyvä kysymys, että Robbenhan on niin kuin haastava vastustaja kelle tahansa. Et parhaimmillaan hänellä pysyy suojaus hyvin ja se ei ole mikään kuitenkaan helppo maali. Ja tota, nyt niin kuin tämmöisiä, niin kuin, jos ottelu menee silleen, että Robert rupeaa ottelemaan niin kuin sen kanssa suoralla linjalla eikä käytä yhtään tämmöistä sivuttaisliikettä niin kuin omassa niin kuin liikkumisessaan, niin niin jos se pysyy siinä Wilderin niin kuin haarukassa, niin, tota, niin hankaluuksia Roopelle tulee siinä. Että tota, nyt, että mä luulen, että siellä painotetaan paljon siinä, että sen ottelu alussa niin kuin pyritään ekaksi voittamaan sen niin kuin etumaisen suoran kamppailun ja siellä ei pellit aukee, että ja mun mielestä jos mentäisi niinku kunnon niinku tämmöiseen jabikilpailuun, eli vasen suora kilpailuun, niin Robbe olisi parempi siinä. Sillä on hyvä ajoitus, sillä on hyvä vasen käsi, sitä suora, vasen suora. Ja niinku näillä yksinkertaisilla aseilla niinku voitetaan tosi isoja otteluita. Et mä toivoisin, että siellä olisi niinku tiedossa se, että sillä jabilla voitetaan mestaruuksia. Ja tota, mä luulen, että siellä niinku Wilderin puolella Heleniuksen voittamiseen uskotaan siihen, että siellä pitää pitää tarpeeksi kovaa intensiteettiä. Niin kuin mä kerroin, että Roppe ottelee vähän verkkasemmalla rytmillä kuin Wilderia. Ja sitten siinä tuleekin se kohta, että jos siellä ollaan aktiivisia nyrkkeillä, vaikka Wilder ottelisi vaan suorilla ja pitäisi painetta päällä, niin pysyisikö, kestääkö, niin kuin jos Wilder saa Heleniuksen vedettyä semmoiseen niin kuin korkean intensiteetin kamppailuun, niin mä en ole ihan varma, koska otteluissa, nyt viimeaikaisissa otteluissa, niin Robertti on saanut vähän itse määritellä sen ottelurytmin tai sen temmon. Ja tota, jos Wilder pitää kovaa ottelurytmiä alusta alkaen, niin mä luulen, että mä en ole varma, toivon mukaan Robert ei putoisi niin kuin kuuden erän jälkeen niin kuin kelkasta siinä, ihan siinä otteluintensiteetissä. Eli tota, ja sen takia ehkä niin kuin se, niin kuin mä sanoin, että Robertti olisi hyvä päästä niin kuin satuttaa ajoissa, niin kuin antaa se statementti, että siinä ei niin kuin lähdetä tekemään sitä matsia niin kuin halutaan. Että kaverit on niin kuin taitaa Wilder olla vähän ulottuvampi, mutta se ei ole mikään ihmeellinen japsteri. Että se on vähän huolimaton se etumaisen kanssa. Se tietysti niin kuin, että yleensähän se vähän niin kuin hakee, sillä se vaan suoristaa käden ja sitten se saa sen kautta, kun se tuntee, missä se vase on ja sitten se päästää sen laajakaarisen oikein sieltä vasemman yli. Sitä kun Robertti varoi, että mä en näe, että mitä Wilder tekisi nyt jotain uutta. Et kyllähän se nyt sai tuossa niinku monet kämpit ja uudet coachit ja muuta, niin ei siellä mitään ihmeellisyyttä tapahtunut sen nyrkkeilyssä. Ainakaan puolustukseen ei ole panostettu. Joo, ei, no siis se Wilderissa varmasti kyllä hyvä puoli, että siitä saa niinku tietää, että mitä sieltä on tulossa. Joo. Se ei varmaan hirveästi niin kuin niin, se on kyllä melko varmasti, voidaan sanoa näin, että se lähtee tulemaan. Kyllä. Et veikkaan, että ei todellakaan lähde niin kuin liikkumaan. Ja ehkä siinä ihan ensimmäiset 30 sekuntia voidaan katsoa, mutta sitten rupeaa tulemaan se sisäinen sibuna kipinä sieltä, että lähdetään painamaan. Mutta mielenkiintoista nähdä. Ja kyllä noin niin kuin toikin ottelu niin kuin sit semmoisella niin kuin taktisella puolella aika paljon niin kuin se tiedetään ne parhaimmat iskut, varmaan osataan katsoa, että kenellä on niin mitäkin vahvuuksia ja miten sen välttelee ja miten siihen vastataan tai mitä sä teet itse, että se ei pääse niin kuin
lyömään sitä kovaa oikeeta. Ja mulla on siinä niinku Roppele yksinkertainen vastaus, että se on oma vasen suora. Se lyö sen kovaa, se ulottaa pitkälle sen. Mutta harva lyö enää oikealla osumaan, ottaen ekaksi vasemmalla itse omaa päähän niinku osumaan ja sitten sieltä yrität jotain. Et kyllä se niinku aika pienistä jutuista lähtee sit rakentumaan. Mutta mulla on niinku thumbs up ja tämä on niinku kaukana mun papereissa. Mulla on ehkä suomilasit päässä vähän, mutta se on ihan open ball game. Tai ei se ball game, mutta se on todellakin ottelu. Että ihan avoin ottelu. Joo, varmaan voi hyvin olla todella viihdyttävä, hyvä nyrkkiluottelu edessä, tasokas kaikin puolin. Ja ihan niin kuin tälleen taktiselta kautta taisteluaspektilta. Ja saattaapi hyvin olla, että on Suomessa tai että juhlaantissa. Niin, mietipä vähän sen ottelun jälkimaininkin mitä siitä seuraa. No sen jälkeen ei kyllä varmaan, jos Robbe tuon selvittää, niin millä hemmetillä ne sitä enää pystyy. Niin kuin, jos tähän mennessä nyt on niin Konacinkin kanssa kävi, että sen piti olla joku eliminaattori ja sen jälkeen piti olla tulossa joku iso matsi, mutta kas kummaa ei sitten ollutkaan. Mutta tämän jälkeen nyt on varmaan aina vähän vaikea keksiä mitään tekosyytä. Että... Kyllä mä sanon kanssa näin, että... Ja sitten tässä, kun niinku kaikki spekuloi, että miten menee ja muuta, ja se, että muistetaan se nyt, että niinku Robert on ihan kärkinyrkkeilijä ollut maailmassa niinku pitkään. Wilder on kans, mutta se, että laitetaan nämä niinku suomalaisittainkin vähän niinku perspektiiviin, että jos sä, jos sä niinku koet tappion ja tämän mittaluokan ottelussa, niin se ei ole todellakaan, niin kuin, Robbella ei ole mitään menetettävää. Okei, se, että ei kukaan halua tietysti nähdä niin kuin tämmöisessä kärkikorkean tason kamppailussa, että toinen niin kuin nöyryytetään 2-3 erässä. Mutta sanotaan, että jos siellä otellaan niin kuin, sinne ottelun viimeiselle puoliskolle ja ehkä viimeiselle neljännekselle ja sitten vaikka sattui sävimään teknisellä tyrmäyksellä, niin se ei tarkoita maailmanloppua. Se on niinku osoitus siitä, että pystyy kamppailemaan tuollaisella tasolla ja se on niinku tavallaan se sun tason niinku mittari siinä. Tietysti sit voidaan spekuloida, jos se on niinku yhden erän heiniä. Niin sit voidaan, mutta niin se, että voitto, tappio, ei se väliä, jos tappio tulee, tai eihän kukaan koskaan hävitä halua nyrkkeiluottelun lähtiessä, mutta jos sä otat hyvin kamppaile haastain ja laittaa kaikki peliin ja hävit pisteen, niin ei se ole kuin uutta, vaan niin kuin jatkoa siitä. Ja kun aina puhutaan, että jos hävii, niin onko ura loppu ja muuta, mutta eihän tuossa nyt pääse ton mittaluokan matsiin, niin se on niinku erinomainen niinku alusta esiintyä ja näyttää se, mitä sä oot ja kuin laatukaveri sä oot. Sen takia siellä nyt ei kannata ihan niinku järjettömiä riskejä lähteä ottaa, koska niillä on ihan niinku sit todistetusti surulliset seuraukset. Mut voittaa pitää hakea, mutta se hetki, milloin se tulee ja milloin haistaa se ja mikä on se, löytyykö sitä niin kuin killer instinktiä sitten siellä, niin se jää nähtäväksi. No niin.